Hyvää iltapäivää Inders TV:n katsojat. Meillä on täällä haastattelussa Goforen toimitusjohtaja Mikael Nylund taas toista kertaa tällä viikolla. Terve Joni. Kerro teille illalla tutkivanne mahdollisuutta suunnattuun miljoonaosakkeen antiin ja samalla perustajaosakkeiden mahdolliseen osakemyyntiin liittyen. Ja myöhemmin yöllä sitten kerroitte toteuttavanne tämän, niin voitko vähän kertoa Annista ja näistä osakemyynneistä ja mihin näitä varoja nyt uutta pääomaa niin käytetään? Joo, toteutettiin tosiaan eilen illalla aika lailla sitten suunnitelman mukaan sellainen järjestely, jossa yhtiö laski ulos 1 000 000 uutta osaketta ja keräsi rahaa sen kautta ja sitten samassa yhteydessä saatiin vähän isompi järjestely kaiken kaikkiaan ja pystyttiin muita tavoitteita sillä hakeen, niin perustajaosakkaat sitten möi omasta osuudestaan pienen määrän, eli 1 200 000 osaketta sinne markkinaan. Tässä haettiin siis rahaa yhtiöön ensisijaisesti kasvustrategiaa toteuttaan. Muita tavoitteita, mitä meillä tässä oli, että hallitusti lähdetään tätä omistuspohjaa uudistaa ja rakentaa uudenlaista ja siinä osana, tosi tärkeänä osana sitä, sitten haettiin tätä kansainvälistystä omistusta myöskin yhtiöön ja siinä kivasti onnistuttiin. Ehkä se ihmetyttää tuossa hieman, että minkä takia tämä anti piti tehdä nyt eikä sitten niin kuin ostohetkellä mahdollisesti. No joo, siis tämä nyt linkittyy aika paljon siihen, että mitä nämä kaikki tavoitteet, mitä me täällä haettiin, että sä oot ihan oikeassa, että kasvustrategiaa, käytännössä yritysostojahan on niin kuin mahdollista tietysti sillä hetkellä, kun ne realisoituu, ja siitä tässä ei ole kysymys, että olisi niin kuin nyt jotain projektia pöydällä, mutta on siinä hetkessä mahdollisuus rahoittaa sitten tietysti monilla eri tavoilla. Mutta se, että me saatiin nämä kaikki muut tavoitteet toteutumaan, niin se vaatii, että me tehdään kerralla tämmöinen isompi järjestely. Ja mä haluan nyt niin kuin alleviivata tässä yhteydessä ihan sitä, että tämä kansainvälisen omistuksen osuus, mitä me lähdettiin hakemaan, niin siis mä oon ihan hirveän iloinen ja ylpeä tästä yhtiöstä siinä, että siis se herätettiin sellaista kiinnostusta tuolla Suomen ulkopuolella. Melkein 80% kysynnästä tähän antiin tuli kansainvälistä sijoittajilta ja lopulta sitten reilu 75% tästä annista meni Suomen ulkopuolisille sijoittajille, hyville sijoittajille, ja me ollaan siitä tosi iloisia tietysti. Joo, kyllähän tällä kurssitasolla ja arvostustasolla niin varmaan on ihan perusteltu ja hyvä siinä mielessä niin kuin hakea rahaa, jos sitä on kerran saatavilla, mutta miten te suhtaudutte muutenkin niin kuin tuohon velkahan käyttöön, että sitä ei teillä niin kuin historiassa juurikaan ollut, ja se on kuitenkin semmoinen aika nopea keino pitäisi olla kuitenkin, ja hyvin halpa keino myöskin niin kuin mahdollisia yritysjärjestelyjä ajatellen. Tässä on ehkä hyvä katsoa pikkusen taaksepäin kanssa. Yhtiöllähän on aina ollut hyvä kassavirta ja on edelleen hyvä kassavirta, ja se on niin kuin tämän tietysti niin kuin selkäranka, tämän kasvustrategian, mutta 4 vuotta sitten vähän vajaa 4 vuotta sitten, kun listauduttiin ja meillä oli listautumisanti, niin yhtiö keräsi 15 miljoonaa siinä yhteydessä. Ja se, me ollaan tämän 4 vuoden aikana tehty 6 yritysostoa. Nämähän on ollut tyypiltään hyvin tämmöisiä niin kuin add-on, bolt-on tyyppisiä yritysostoja. Ja me ollaan aika tyytyväisiä siihen, millaisella tavalla me on onnistuttu tässä rakentamaan sitä Goforea, mikä se on tänä päivänä näiden yritysostojen kautta. Ja tähän malliin, niin on sopinut tosi hyvin, että me ollaan ehkä tietyllä tavalla katsottuna vähän niin kuin ylilikvidikin, mutta meillä on liikkumavaraa siinä kentässä, jossa aika nopeasti täytyy silloin, kun kohde ja sopiva yhtiö on tarjolla, niin liikkua. Ja toi tarjoaa niin kuin meille vaihtoehtoja. Meillä on sitä rahaa käyttää siinä. Meillä on muitakin vaihtoehtoja, mutta että toi sopii niin kuin meidän strategiaa. Velkavipu, joo, mahdollinen. Meillä strategia on ollut varsin riskejä välttelevä kuitenkin, ja tietysti niin kuin velkavivun kautta niin sitten saatetaan ajautua sinne suurempien riskien puolelle pitemmässä juoksussa. Tämä on sopinut niin kuin Goforen etenemiseen. Sitten vielä lopuksi, tuolla oli aika kovaa keskustelua on käyty positiivisesti ja vähän joitakin närkästyneitäkin oli tuolla meidän foorumilla, mutta
Yksi tämmöinen kanssa, hyvin saatu vastauksia ehkä just näihinkin kysymyksiin tässä aikaisemmin haastattelussa. Yksi semmoinen ehkä kysymys kanssa, joka on tullut tuosta, niin tämä on hyvä kysyä sen takia, koska Gofore on aina ollut niin kuin sijoittajille ja meille niin kuin hyvin läpinäkyvä ja hyvin viestivä yhtiö, sen takia tämäkin on ehkä ihan hyvä selvittää kanssa. Eli tässä on ollut kysymystä, että sekoitetaanko tässä nyt niin kuin, tai maksaako yhtiö nyt tässä perustajaosakkeiden myöskin näitä järjestelypalkkioita tässä Annin yhteydessä, vai miten te olette suunnitelleet, että nämä palkkiot jaetaan? Tämä on hyvä kysymys ja hyvä alustus, ja tässäkin asiassa me jäljellään kyllä ollaan ihan läpinäkyviä. Palkkiot, näistä välityspalkkiot niin jaetaan osakkeiden lukumäärien suhteessa. Kaikki maksaa oman osuutensa. Yhtiö huolehtii niistä kustannuksista, joka tulee niihin antiosakkeisiin. Perustajat huolehtii omalta osaltaan niihin kustannuksiin. Mitä tulee tuohon keskusteluun muuten, ja niin kuin tähän, ehkä tämä on tämmöinen piensijoittaja, näkökulma ja sitten on tämmöinen niin vanhat osakkaat vastaan niin kuin uudet osakkaat tyyppinen asetelma, niin toihan nyt tietysti aina tämän tyyppisessä järjestelyssä on niin kuin relevanttikin ja ymmärrän hyvin, että sitä keskustelua käydään. Itse ajattelen, että se miten me pystytään kaikkia osakkaita pitemmällä aikavälillä palvelemaan, on se, että nyt haettiin rahaa kasvustrategiaan, nyt haettiin rahaa siihen samaan kasvustrategiaan, millä me on osoitettu jo taustassa, että me pystytään luomaan omistaja-arvoa. Ja sen lisäksi haluaisin kyllä niin kuin myöskin kaikille suomalaisille omistajille sanoa sen, että tämä niin kuin kansainvälisten sijoittajien mukaantulo, niin kyllähän se asettaa Goforen yhtiönä vähän eri vertailuryhmään kuin missä me aikaisemmin on ollut, tai tuo sitä lisää sitä vertailuryhmää. Ja nämä kansainväliset yhtiöt, joihin meitä vertaillaan nyt sijoittajien toimesta, jotka on erikoistuneita pienempiin kasvuyhtiöihin, erikoistuneita IT-alan yhtiöihin, niin se on edullinen kyllä meille kaikille sitten Goforen omistajille myöskin. Okei, kiitos Mikael kommenteista ja että vastasit myöskin näihin foorumin haastoihin ja kysymyksiin. Kiitos Joni.